Rodrigo, ouve! Se ei tuu kestämään kauan. Äkkiä, zombilaama lähestyy meitä. Ei! Luutetaan tää paikka. Mut otetaan sitten vaan kaikki hyödyllinen, koska meillä on vaan rajallinen määrä, mitä me pystytään kantaa. Joo! Löysitkö mitään? Joo! Tsekkas! Mitä sä oikein löysit? Hetkinen. Eiks tää oo munakello? Joo, minä ajattelin, että kun laittaa sopat tulille leirissä, niin ei tarvitse sinne vieressä vahtia, että tuo sitten kova ääne ilmoittaa meille, että ruoka-aika! Niin... me voidaan sitten vaikka tarkkailla aluetta zombimaa. Hyvä idea! Eikö ollutkin? Tää tulee ehdottomasti mukaan. Katohan mitä muuta tästä löytyy. Nenäkarva trimmeri. Vaikka zombimaailman loppu, niin miksi me ei pidettäisi hygieniasta huolta? Totta! Kuulostaa kuin nurmea ajelis. Mitä? Tällä voi jompikumpi huutaa toisen, jos toinen saattaa olla vaikka vähän kaarempaa. Zombit lähestyvät äkkiä leiriin, kun ne huomaa meidät! Äkkiä! 20 kilon puntti! Voi pitää meidän kunnosta huolta! Kato, minä löysinkin vähän proteiinijauhetta. Matkakokooni niin kantautuu hyvin mukanakin. Ehdottomasti mukaan. Pienet koskettimet, mitä soittaa notski äärellä. Miten minä en tajunnut tuota? Ja musiikkia! Minulla on kyllä tää reppu nyt ihan täynnä. Sinun pitää pakata loput kamat sinne sinun reppuus. Joo. Minulla on vaan tää pieni konkkeni. Miksi vituussa sinulla on tuolle pikkutyttöön koulureppu? Tää on retkireppu. Tää ei kyllä mä oon yhtään mitään. No, jos tyhjennetään tätä vähän se. Sun pitää aina pakata kaikkea turhaa mukaan. No, nyt on tilaa! Kysy itseltäs. Mitä sä ottaisit mukaan autiolle saarelle? Jonne me ollaan siis menossa tästä seuraavaksi. Ottaisit sä mukaas rumiko takaisin mestariteoksen Ranman? Tai nää ansantekovehket, millä me voidaan ansuttaa koko se perkeleen saari? Jompi kumpi niistä mahtuu vaan tähän reppuun. Molemmat ei mahu. Sun pitää valita! Ei mahu molemmat. No... me voitais kyllä tappaa... aikaa noilla rannoilla! Kun olisi jotain mitä lukee siellä saarella! Yes! Totta! Ei käy aika pitkäks! Vaikka sinä nämä rammat nyt, niin lähetä! Se kun se kastuu ja siitä tulee nainen ja sit sille tulee ne tissit ja se on tosi hämmentävää, mutta... et se on ihan kaikkia otettu. Ihan sama, nyt mennä. Joo. Tule! Oota vähän! Vauhtia! Joo, joo! Mut tuota tää reppu painaa! Pitäisikö minun ottaa pari sinehansua pois tästä?